päällä. Mm. Kaikki vetentä. Perikaurin. Elikkä mulla on tällainen parkour täällä. Menkää ihmeessä tähän. Ja kaikki ihan tyhmää. Aini mulla tuolta tolla. Ja sit taas lukee XD-poika. Jahas, täällä ei oo mitään. Käykää tykkäämästä videosta. Ja mitäs kaikkea muuta sanoa? Meni toi tohon. Käykää tykkää mun videosta ja mä toivon, että te tykkäätte mun videosta. Tuli mun kaveri. Jaha. Se tulee paska. Ja nabo. Mihin sekin meni? Mä kuulen se. No niin. Mä sanon sille moi. No illalla. Et saa. Ninni. Ja. No ja tää on mun eka kuvaus. No niin. Nimi ja. Tää on mun eka kuvaus. Ja en tiedä vielä. Saapi. Mulla on näköinen bookaamaa kans. Ja laita OK sit vaan. No niin. Mä aion sit tänään kuvata Tietsikallakin. Ai. No niin. Tietsikalla on vähän hankala. No ja siinä on kivaa häkätä, mut siinä voi tulla suulla virus, jos sä koitat. Mitä? Mitä täälläkin on tapahtunut? No niin, lagi. Mirniko, exit. Ja perhe joku. Kuusipää. Ei päästä mua. Ja nyt lagi. Ups. Joo. Ihan lagi. Mä aion kuvata tänään Tietsikalla aika pitkän. Varmaan 2 tuntia vai tunti. Se ei sit haittaa, ettei jaksa katsoa loppuun sitä. Nyt kuoli saakeli. Lagi taas. Mitä ilmoituksia näkee? Lagi. Mirniko, miksi se vieläkään päässyt? Perhe joku.
Toivottavasti päästään. Päästäkää. Paras koti kalliimpi. Jaha, ei mua kiinnosta mikä tollanen. Joo, ette ehkä tapa mua. Täällä pystyy rikkoa. Ai niin mä meillä on sellaiset. Noobi. Ai sä et on nobi. Mä toi. Sä on nobo. Horesee. Domp. Eiku nob. Ipiin jaa, täällä tehdään jotain paskaa. Joo, mä lähden tässä maasta. Laitetaan klikkiä. Laala. Ai mä pääsin aloittaa alusta. Ui vitsi, täällä oli joku ihan sairaan pro. Noniin, ja heti kuoli. Kiva. Ui jumat tuolla, bro. Täällä on aika proita ihmisiä. Eikös te voi päästää? Toi on vielä niinku tällainen, joo. Mikä tääkin? Ovi. Voisi päästäkin. No, ihan kaikki paskaa. Uuttu jo arvokas seedi. Alkaa alustaa. Ja se voitti. Lol, se kuoli. No niin, mä voisin lopettaa. Moro.